No niin, morjesta vaan. Lähdetään kattelee, että miten toi Kevin Lankinen pärjää. Uusi kortti oli tullut, niin pakko oli testin sitten heti napata. Ja mä tuossa yhden matsin kävin pelaamassa, niin siinä se ei kyllä ihan hirveästi vai säväyttänyt kyllä, että voitettiin se peli 7-3 kuitilla, mutta siinä kaveri sai, oliko 7 laukausta ja 3 maalia, että aika helponlaisesti meni. No, toki ne oli semmosia takatolppapakotuksia, niin eipä niitä oikein kukaan maalivahti tässä pelissä tunnu ottavan, mutta joo. Kevin Lankinen tällä hetkellä ykkösmaalivahtina meillä, ja sit mä hommasin ton Henkan. Silläkin ollaan yksi peli pelattu, mitä ei saatu sillä kyllä aikaan. Ei sitä oikeastaan paljon kentällä edes näkynyt, mutta siis on tykityssynergian takia hommasin se. Sitten otettiin Kretski backiin, koska kohta tulee sitä uppia, niin luultavasti sitten Kretski päivitellään ja näin päin pois. Mut joo, kyllä sen huomas. Aini on meillä tuo pleikki. Otin tuon sydämenpohjasynergian takia pleikin tuonne pakistoon, saadaan sekin pidettyä päällä. Niin huomas kyllä sen tykityksen vaikutuksen, että kun se boostaa just noista lämäreitä ja tarkkuutta ja kaikkea, niin aika tiukkoja lämäreitä sai pojilla väännettyä, vaikka nyt ennestäänkin on jo hyviä, mutta kun se mahdollisuus oli, niin otin sen sitten takas. Mullahan se joskus aikaisemmin olikin itse asiassa päällä. Ja tällä hetkellä meillä on 24 ottelu voittoputki, no tosin johtuen ihan siitä, että otettiin niitä kuitteja, kun hommattiin toi Ovechkin, niin, mutta kohta ollaan takaisin sitten siellä kolmosdivarissa. Ja siellä on Kane vastustajalle ja Lafleur ja Lemieux ja kumppanit. Aina paina panarini. Ja sinne heti ja Patrick Kane laittaa 1-0. Ai että, kyllä mä vaan niin tykkään tosta kaksikosta, että on varmaan pakko niinku, tai itse asiassa tosta kolmikosta. Että on pakko varmasti kyllä loppupeli peluuttaa sitten ykköskentässä. On ollut todella mukava pelata kun suosikki pelaajia ykköskenttä täynnä, niin mikäs sen kivempaa. Ja ollut kyllä piru hyvä toi Matthewsinkin kortti, että ei hukkaan mennyt se setti, kun tehtiin silloin. Oi, mikä maali. Sinä ensin Lankinen ottaa torjunnan ja sit siellä onkin tyhjä rysää odottamassa, ja Mario Lemieux vie kiekon maaliin, ei vedä eikä mitään, vie sen sinne. Aikamoinen. Joo, tällä menolla Lankisella on kohta torjuntarosentti jotain 20% luokkaa, että hyvinhän se, oi, nyt pelataan huonosti. Hyvinhän se tuolla oikeassa elämässä on pelannut, mutta saa nähdä, tässä nyt täytyy useampi matsi vääntää tuolla Lankisella ennen kuin siitä voi oikeastaan minkäännäköistä mielipidettä muodostaa, että 10-15 matsia nyt vähintään täytyy sitten pelailla. Ja kyllä mä sitä nyt kakkosvahtina pidän joka tapauksessa, mutta mä edelleen peräänkuulutan sitä, että mä haluaisin, että tähän peliin pystyisi tai tulisi takaisin se ominaisuus, että pystyisi kesken matsin vaihtamaan sitä maalivahtia, koska toi kakkosmaalivahti on lähinnä kaikilla vaan noiden synergioiden takia. Mä en oikein pidä siitä ajatuksesta, mutta sehän poistettiin silloin aikanaan sen takia, kun jengi sitten synkros, kun otti maalivahtia sisään ulos ja peli tilttas, mutta sieltä saadaan nyt sitten ohjuri maalia Sundini. Tuo on kans ollut törkeän kova lappu toi Sundinin Matti.
Kapteeni yksinään siinä maali edessä ja ei saanut siitä. Tolppaa kilahti. No menisikö siitä? Kyllä. One-timeri Alex Ovechkin. Joo, tosi moni on kysynyt multa sitä, että kumpi noista kannattaisi ottaa, Matthews vai Ovechkin, niin, se kyllä kannattaa jokaisen miettiä niitä omia synergioita sitten, että molemmat varmasti on aivan loistavia pelimiehiä kenen tahansa joukkueeseen, mutta itse ottaisin vaan niiden synergioiden pohjalta, kumpaa tarvii enemmän kipinää vai jakelijaa, että siitä sitten kapteeni Kanada voisi vaikka raapasta meille aloitusvoiton. Noin, hyvä. Sitten sieltä. Siitä lämärillä vai? Bisoppi nappaa. Oi, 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 ilmanen paikka ja Keini ei sitä. Keini ei sitä missaa. Näytti jo siltä, että en tuosta maalia saa, mutta saadaan kun saadaankin. Ihan puhdas lahja maali, mutta kaikki otetaan vastaan. Oi oi. Siinä kun ei pääse syötön tielle, niin kiekko on aina maalissa. No, maaleja ainakin tulee liukuhihnalta, että toisaalta toivoisin kyllä, että näkisin muutama torjunnankin tältä Lankiselta, että jaha, Ovechkinin boksiin. Eipä siinä taas olla alivoimalla. Vähän turhan kovat taklaukset tuolla Ovechkinilla. Eikä pääse Ekbladi siitä. Saadaan kiekko kuitenkin. Snipilla. Ei mene Bisopille. Ei mene piispalle nuo. Sieltä vaan ja siitä kiekko maali. Kaveri otti veska haltuun, niin oli helppo tehdä. Jälleen alivoimalla. Sieltä Gretzky. Sundini. Blake. Uudestaan Sundinille. Siitä Whitneyn pommi. Ai että. Toi on kyllä pirun kova kortti toi Ryan Whitneykin. Aivan järkyttävä lämäri. Ja iso äijä kuitenkin. Sillä on hyvä suojata kiekkoa. Ihan niinku toi Sundinikin. Tosin Sundinit pikkusen isompi, mutta kuitenkin. Siinä oli hyvä pitkä pyöritys. Ja palkkioksi siitä vielä maali. Sitten laidasta Ovechkini. Polje allu. Ja Ovechkini laittaa. Jotenkin on semmoinen tunne, että tämä peli saattoi olla tässä. Ei, kyllä se pelaa vielä. Vai pelaako? No eipä taida pelata. Ja sieltä Crosby laittaa Ovechkinin syötöstä.
Yes, box. Viimeinen erä lähtee tästä käyntiin ja katsotaan, että päästäänkö loppuun asti tää peli nyt sitten pelailemaan, toivon mukaan. Eihän meidän tässä nyt enää mitään tarvii oikeastaan yrittää, kun noin monella maalilla johdetaan, mutta... Sinne viivaa Heitman ja sieltä Makari. Vähän pompottaa Bisoppi. Siitä Keini. Ei maha mitään. Oi oi. Oi oi oi. No, se on jo 8-4, ei tässä näköjään auta pelleillä ollenkaan, koska kaveri kumminkin pystyy sitten näitä maalejakin värkkäilemään, niin jos tässä nyt liikaa aletaan onneemme koettelemaan ja ei pelata kunnolla loppuun asti, niin kaveri tulee vielä tasoihin. Siitä välistä. Hyi. Ja sieltä Matthews ja Ovechkinin kaksikko. Vieläkö saa kaveri maali? Ei. Ei enää riitä Panarinillakaan jalka. Oi oi. Vieläkö jaksaa Panarini? Siitä vielä kymppi täyteen. Chicago's offense, the story tonight as they lead it here in this third period. Crosby's won it. Puck knocked loose in the neutral zone. Went for the dirty dangle. Noin, ja se oli siinä. Joo, eihän tolla Lankisella nyt ihan hirveä häppönen torjuntaprosentti ollut sitten tässäkään matsissa, mutta no, voitettiin, niin se riittää. 66.7 on se vaan karun näköistä toi. Taisi noin prosentit aina näillä maalivahdeilla. Ovechkinin 4 pinnaa, Crosby 3, Sundini parit, Keinikin saa 2 pinnaa, Teivissi, Ekblaadi, Panarini, Makari. Blake ja Whitney 1, Hedmani 1, Kuturjei 1, Klefbom 1, Pasta 1, Matthews 1. Henkka, Kretski, Draisaitteli jäi ilman pisteitä. Jees, eipä siinä. Katellaan sitten taas joku toinen päivä, todennäköisesti... Seuraava video tulee, no vähintään sit avataan noin Rivals-pakat, mutta en tiedä sitten tuleeko ennen sitä jonkunnäköistä back-openingia tai jotain muuta pelivideokin. Se vähän riippuu, että miten tässä joutaa ja ehtii ja näin päin pois, mutta katsellaan taas joku toinen päivä. Moi!